Otaisiko kaikki Minecraftin parista näitä nää rakennetaan vähän taloja kreativessa. Että joo. Tehdään eka. Tänään viime jaksossa mä tosiaan tein vähän taloja, mut mä aion tehdä tästä vähän, tiiäksä, tää sivulle, että se näyttää paremmalta tämmösen jutun. Se kohta. No joo, mä just tein sen, sain sen tehtyä kivasti tästä. Ja sit mennään varmaan rakentamaan yksi toinen talo. Siis mä en tarvitse näitä tähän rannalle. Voisi tehdä. Just ennen kuin katsotaan. Black concrete ja light ja tästä näin. Ja sitten lattia tästä. Eli tästä tämmösen lattia eri on tästä lattaa. Teet tästä itse asiassa. Tästä.
Noin, ja sitten tehdään tästä itse asiassa light gray. Mä voin laittaa. Mä laitan sitten ovet ja ikkunat erikseen. Varmaan en laita. Joo. Mä annan tekee tästä 3 story buildingin. Tästä vähän niin kuin korkeamman ja sitten mä mitä se olikaan? Mä laitan 3 tai 4 tällä ja sitten mä laitan siihen alan tekevää semmoista valkoista hommaa. Okei, nyt mä oon tehnyt sen ja mulla on siis tää kohta. Mä en halua tätä kohtaa. Tota noin. Se niinku. Tätä tälleen, koska mä oon sit buildat tosta noin. Laitan niinku tästä. Venä. Kuka soittaa? Noin, ihan sama, sori. Ja tästä mä oon sitten tekemään niinku tekset tolle niinku viime episodissa mä sanoin, että mä teen vähän niinku yritän tehdä kylää. No niin. Tota noin sitten tästä mä teen. No hemmetti sentään. Ja niin, ja sit mä alan tekee tästä tämmöstä. Kommentoikaa, jos haluatte, että mä alan tekemään videota englanniksi. So, comment them if you want me to start making videos in English. Joo. No. Tää on kyllä ihan ok. Näyttääkö hyvältä?
Voisiko tää olla? Mä en tajuta vaikka nämä tästä. Joo. Ihan kun tässä maassa on niin paljon puita. Tavallaan kun sä edes tästä näin. Mä tavallaan halusin puita. Ja vettä, koska mä en tykkää miltä tää näyttää. Se näyttää kivalta. Mites mä voisin jättää tän? Joo, mä sain idea. Mä laitan sinne vettä. Ei hitsi. No. Noin. Noin. No tossa vähän. Tää näyttää hyvältä. Nyt mä en halua tätä. Sitten mä vahingossa. Onko tiiäksä? Tee jotain. Okei. Pitäis. Tähän. Tähän ainakin. Sitten laitetaan heinäkoa tähän. Tälle. Mä tiedän, että tää on tosi niinku dark. Mut mä en aio tehdä niinku ihan sama. Jotain näyttää vähän romantolle. No niin, valmis ulkopuolelta. Varmaan kohta, joo. Tää laittaa tätä. You know. Nämä. Miten eka tästä talon ympärille. Että kuitenkin hyvä näyttäisi oikealta. You know what I mean. Skippaan nyt tästä osan. No niin. Tämmönen se sit tuli. Eli siis näette taloja, mutta tässä on yksi. Mä en tee siis tätä episodia, mutta mä en siis laita näitä. Mä teen tässä niinku kylän, mutta niinku mennä ulos. Sitten mä tein äsken ja
tota noin tämmönen pikkutalo. Ja tässä on tämmönen tavallaan pikkupuuli tässä näin. Tämmönen ja siis yhdistin nämä. Sitten bridge, tiiäksä, menee kaikkelle muuallekin. Ja tää on siis eka talo, jonka mä tein, ja ihan hieno. Kiitos kun katsoitte ja muistakaa tykätä ja tilata, jos ette.